Sitten muistellaan semmoista tilannetta, joka oli 3 vuotta sitten. Suurin piirtein tulee, että kun me käytiin siellä Herossa ja mietittiin alennuksia. 25% alennusta. Ja muistaaksä, mitä sä vastasit silloin ihan ensin, että miten 25% saadaan? Varmaan, että kerrotaan 25. Millä? 25 ehkä. Niin, tai sä vielä sanoit, että se jaetaan 25. Joo. Ja silloin me otettiin tämmönen, että tässä on 100%. Minkäs näköinen olisi silloin 50%? Ja nyt sä voit laittaa 250% siihen näkyviin, niin sitten me ollaan vaihdettu se 100%. Okei. Mitäs jos tämä jaetaan 2 yhtä suureen osaan, niin minkälaisiksi? Joo, ja tämä sama juttu. Ja nyt tämä voidaan ottaa pois. Kuinka monta prosenttia tämä on nyt? Se on yhtä suuri kuin tämä. Kuinka monta prosenttia tämä oli? 50%. No kuinka monta prosenttia nämä on yhteensä? Nämä 2 on 50. Joo. Kuinka monta prosenttia silloin yksi näistä on? Tämä oli se 25. No miten se saadaan tästä? Miten tämä saadaan tästä? Jaetaan 4. Se tulee joku apteekin hyllyltä. Siis se, että sä et ollut koskaan sitä saan. Auttoiko nämä murtokakut just siinä? Joo, koska sen näkee suoraan, miten se tulee ja mistä. No mistä se jakamisen näkee tässä nyt sitten? Siitä, kun jos tämän kakun pistää 4 osaan ja sitten katsoo, että kuinka iso osa tämä on siitä kakusta, niin tämähän on 1/4. Se on 1/4. Ja sitten sen saa sen 1/4, kun se jakaa 4 tämän kakun. Niin se saa sen, mikä se on, se 25%. Ja nykyään sulla on prosenttilasku ihan paljon paremmassa kunnossa. Että se tuli sulle semmoinen todella syvällinen ymmärrys prosenttilaskuun. Kokeillaan vielä semmoista, että mitä olisi 75%. Kuinka monta prosenttia? Se sovittiin, että tämä on kokonainen, on 100%. Mitäs tämä on silloin? Se oli se 50%. Joo. Miten saataisiin 75%? Puhu vaan ääneen. Me ihan voidaan... Siihen pitää lisätä se 5%. Mihin pitää lisätä 5? Tuohon 5, ei 50, 20% pitää lisätä 5. 20? Mitä se on 50 plus 20? 70%. Mutta kun se oli 75. Ai niin. Joo. Sitten sen pitää lisätä 25%. No minkä näköinen on 25%? No se oli tää. Joo. No kuinka monta prosenttia tää on? No se oli se 50. No sittenhän tää on se 75. Jee! Että kun jostain on alennus 25%, niin mitä jää jäljelle siitä hinnasta? Kuinka monta prosenttia? Tää 75%. Just joo. Et näitähän pyöritetään koko ajan. 50%, 25%. Mikä olisi 20%? Mikä näistä kakuista olisi 20%? Pitääkö sen olla isompi kuin tämä vai pienempi? Pienempi. Etsipä semmonen ja kokeillaan, mistä tulisi täältä, että tulisi 20%, kun tämä on 100. Missä täällä voisi olla semmoinen vähän pienempi kuin tämä. Ja nyt voitaisiin kokeilla, voisiko se olla niistä 20%. Se voit laskea. Voit aloittaa tästä 20 ja siihen lisää 40, 60, 80 ja 100. Okei. Onko se vihreä ympyrä nyt,
onko se nyt 100%? Joo. Mikä niistä on 20%? Tää yksi. Just. Ja kumpi on suurempi? 60% vai 50%? Nyt sun pitäisi näistä näyttää 60%, kun tämä tiedettiin, että tämä on 50%. Toi oli 50, niin Kuinka monta prosenttia tämä oli? se oli 20. Joo. Sitten se on ton verran se 60. Joo. Kumpi on silloin suurempi, 60% vai 50%? Kakuilla näytit, mehän tiedetään, että se on 60 on tietenkin suurempi. Niin, no tää on isompi. Ja sen näkeekin tässä nyt. Ja tuosta voi laita siinä vielä päälle, niin nähdään, että minkä kokoinen. Joo. Nämä kakuthan on yleensä siis se, että se on murtolukuja. Me voitaisiin tehdä semmoinen vielä, mennä taaksepäin ja sitten palata takaisin prosenttilaskuun. Että täältä saat valita 12 serkkua. 12 serkkua. Okei. Ja niistä 1/3 on poikia. Miten se saataisiin selville näiden serkkujen ja näiden 1/3 kanssa? Näin jotenkin laitetaan nyt tänne vaan. Ja mitkäs näistä on nyt poikia? Sä saat päättää, ne näyttää ulkopuolelta ihan samanlaiselta, mutta mitkä on, erota ne pojat sieltä erikseen. No, se ihan alustan kanssa. Nämä. Kuinka monta poikaserkkua on? 4. Joo. Ja tyttöserkkuja on? Sitten 8. 8, hyvä. Laita takaisin sen. Ja nyt saat valita uudet 12 serkkua. Ja nyt niistä 1/4 on tyttöjä. Mitkä on nyt tyttöjä? Nyt sä saat päättää. Ne on tyttöjä. Kuinka monta tyttöä siellä on? 3. Tämä on semmoinen erittäin hyvä tapa, jolla saadaan selville jostain lukumäärästä 1/3 ja 1/4. Sitten sä oot niin hyvä piirtämään, niin mä haluaisin, että sä piirtäisit tämän tämmöiselle paperille. Okei, minkäs näköisiä serkkuja sä nyt haluat piirtää sinne? Ne on yleensä matematiikassa on hyvin, niitä ei silmäripsiä piirrellä eikä kiharoita, vaan minkälaisia sä haluat niistä piirtää? Ne voi laittaa noita 4. Joo. Ja mitäs sä oot nyt sinne piirtänyt? Täällä on ne poikaserkut. Hyvä, sä voit kirjoittaa sinne. Tossa on tussi, vaikka sä voit kirjoittaa, että pojat. Entäs nämä valmiit? Mitäs matematiikassa sulle merkitsee piirtäminen? Sitten näkee mitä tekee. Entäs jos ei piirtäisi ollenkaan? No sitten ei vaan näe mitä tekee, mutta se jää paremmin mieleen kun näkee mitä tekee. Joo. Se auttaa muistamista tämä piirtäminen, eikö vaan? Joo. Monta kertaa ajatellaan, että ei ole aikaa piirtää. Mutta sä oot tottunut kyllä, sä teet selkeää työtä. Ja nyt
me voitaisiin kirjoittaa matematiikan kielellä nämä, että miten saatiin ne tytöt tässä puolella. Kuinka monta niitä serkkuja oli? Niitä oli 12. 12. Miten se saatiin se tyttöjen lukumäärä? Jaettiin 4. No niin, sä voit kirjoittaa sen siihen. 12 jaettuna 4 on 3. Entäs ne pojat siellä? Se oli 12 jaettuna 3. Joo. Nyt jos haluttaisiin, sähän näet tuolla, kun tuolla on poikia 4, niin tyttöjä on. Niin täällä. Kun täällä on poikia 4. Niin, joo, tyttöjä oli 18. Miten se saadaan sen 4 avulla ne tyttöjen lukumäärä? Kun poikia on 4, niin millä laskulla me saadaan selville, kuinka paljon tyttöjä on? Kerrotaan 2. Just. Eli 2 kertaa 4. just, hyvä. Siihen alapuolelle vaan. Ja tuohon eteen voit verkata vaikka pojat ja tähän tytöt. P ja tähän T. No teepäs samalla tavalla. Nyt kun tyttöjä on 3, niin miten me saadaan selville poikien lukumäärä? Kerrotaan 3. Hyvä. Ja siihen tytöt ja pojat. Niin nämä oli pojat jo tässä. Ne oli poikia ja ne oli tyttöjä. Ja tämä yleensä tehdään niin, että sanotaan vaan ilman näitä kuvia ja mitään, että 4/4 saadaan jakamalla 4. Ja 3/4 saadaan kertomalla sitten 3. Ja oikeastaan sitä ymmärrystä ei tule ennen tätä. Huomaatko miten paljon tämä puhe taas vaikuttaa? Joo. Ja voidaan ajatella, on aika hassua, että on näköisiä poikia ja tyttöjä, kaikki samannäköisiä ja muuta, mutta kun se on yksinkertaistettua, konkretisoitua matematiikkaa. Jos tästä nyt haluttaisiin prosenttilaskua, niin nämä kaikki 12, kuinka monta prosenttia se on? Se on sitten 100%. Kuinka monta niitä tyttöjä ja poikia on yhteensä? Tässä. 12. Mutta kuinka monta prosenttia? Se on se 100 sitten. Joo. Kuinka monta prosenttia on tyttöjä? Se oli se 25%. Hyvä. Entäs poikia? Se oli se 75%. Ja nyt saat kirjoittaa ne uudestaan sinne prosentteina vielä. Ihan vaikka sinne. Tämä on ihan hyvä. Ja sitten, no me pistän vaikka tuohon ulkopuolelle. Vaikka ulkopuolelle, joo. 75%. Joo. No entäs siellä? Miten se saadaan? Tää saadaan, kun se 100 jaetaan 3. Joo. 100 jaetaan 3. Muistaakseni mitä siitä tulee? Olisiko, ei oo 20. Jos se olisi 30%, niin tuleeko siitä yhteensä 100-silla? Jos tämä on 30%. Ei ole 35%. Sitten menee vähän yli. Se on se 33. Niin, 0,33. Niin, eli paljonko poikia on nyt? Sitten voit kirjoittaa sen sisälle. 33,333. Joo. Joo. Just, ja prosentteja sinne vielä. No, mitä sinne jää jäljelle sitten? Tuonne jää nyt sitten se 60. Miten se saadaan selville, kun 33,3? 66 ja sitten jotain. Kun
3 otetaan 2 kertaa. Niin. Niin 30, niin 66. Pilkku. Onko se sitten toi 3 taas? Ei vaan ihan jatkuu samalla tavalla. 66,6. Niin joo, 6. Niin, ja viiva päälle. Just. Okei. Niin. Ai niin se meni. Niinkö sokki? Muistuu mieleen. Tästä tuli aika hieno piirustus.